Mennään tuohon Tämä illan 6. ottelu käydään nyrkkeilysäännöillä painosarjassa 72 kiloa. 72 kiloista nyrkkeilyottelu. Husu vastaan Henkka. Hussein Yusuf. Hussein Yusuf. Itse varmaan oloinen 29-vuotias ottelija. On valmistautunut omassa kuplassaan otteluun eikä ole keskittynyt siihen, ketä vastaan ottelee. Ja Husulla on vahva nyrkkeilytausta, mutta aina rakastanut nyrkkeilyä. Omien sanojensa mukaan tulee yllättämään katsojat niin paikan päällä kuin striimissä. Helvetti tulee 666, johon sitten hänen vastustajansa Henkka sanoi, että sä olet jo hävinnyt tämän ottelun, kun mainitsit tuollaisia lukuja, olet ihan eri henkivalloissa. Eli tässä on vähän tämmöistä henkien peliä ja jännä nähdä mihin sitten tämä lainausmerkeissä sota tulee tänään päättymään. Tosiaan nyt nyrkkeillään. Joo, äärimmäisen mielenkiintoinen ottelu, jota itse odotan innolla. Ton Husun habitus, kun katteli kaikkia noita haastatteluja, niin mukavempaa kaveria saa etsiä. Mutta mä en sit tiedä kuitenkaan, että siinä oli semmonen pieni huumori ja naureskelu, että se hänen puolelta, että se melkein kuulostaa ja näyttää siltä, että siellä on joku kikka tai semmonen itsevarmuus, että hän tietää olevansa tämän ottelun niin kuin hallitsija ja herra. Husu hän. Juuri näin. Joo, hän oli tosi itsevarma. Mutta myös Henkka sitten hänen vastustajansa 2 ottelua, 2 tyrmäystä. Nyt kuitenkin vastustajan taso on kovempi. On aggressiivinen tyrmäyshakuinen ottelija. Oi Hussein Yusuf. Jännä nähdä miten tää menee. Kun muhis Ralo, niin siinä oli ehkä muhis ja Henkka vähän samaa. Ja olisiko nyt sitten Husu vähän ralomaisempi ottelija? Jännä nähdä. Kohta selviää. Se jää nähtäväksi. Ja toi Husun itsevarmuus on kyllä jotain niin kuin äärimmäisen ihaltavaa, koska se ei ole todellakaan minkäännäköistä huutelua tai aggressiivista, vaan se itsevarmuus välittyy kaverista niin kuin sillä rauhallisuudella ja sillä, että hymyilyttää ja vähän naurattaa koko ajan. Et ikään kuin hän tietäisi ja pitäisi sisällänsä jonkinnäköistä tietoa suuremmalta voimalta, että ottelu tulee olemaan minun. Helvetti tulee 666. Joo, varmasti vastustajan kannalta tosi innoittavaa. Ja sieltä tulee 72-kiloinen ottelija sinisissä. Hussein Yusuf. Husseinia vastaan meille tulee punaiseen kulmaan Henry Hagert! Ja Henkka da Roman Hagert tulee Husua vastaan. Tosiaan niin kuin sanottu, 2 ottelua, 2 tyrmäystä. Mutta nyt vastustajan taso on kovempi. Ja näiden ottelijoiden välillä pressissä hauskaa, pienellä uholla höystettä ja huutelua. Molemmat olivat itsevarman oloisia niin kuin pitääkin. Husu on 12 senttiä Henkkaa pidempi, eli aika merkittävästi pidempikin tähän näin. Et saa nyt nähdä sitten, että kyseessä on kuitenkin nyrkkeily. Tässä voi vetää sen paketin, kädet ylös ja mennä siihen lähelle, mitä mä luulen, että on Henkan taustajoukoissa ja valmistautumisessa ollaan kelattu, että niitä ottelu hoidetaan, että pidetään kädet ylhäällä, mennään siihen lähietäisyydelle ja lauataan sieltä sitten koukkuja. Ja luulisin, että Husu sitten taas pidempänä ottelijana haluaa pitää tämän etäisyydellä enemmän tämän ottelijaa ja hallita sieltä suorin lyönneillä jabeilla. Mut äskenkin nähtiin samantyylinen ottelu, missä oli pidempi, lyhyempi ottelija ja molemmat vaan otteli paketissa koko matsi. Hänellä on ikää 29 vuotta. Hän on vuodelta 2022 tainyrkkeilyn SM3, 2023 SM-hopeamitalisti ja 2024 SM3. Hän edustaa Deus Muay Thaita Hussein Arana Yusuf! Punaisessa kulmassa meillä on ottelija, joka painoi punnituksessa 73,8 kiloa. Hänellä on pituutta 172 senttimetriä, hän on 32-vuotias. Hänellä on oteltuna 2 nyrkkeilyottelua ja hän on voittanut molemmat teknisellä tyrmäyksellä. Hän edustaa Strike Helsinkiä, hänen nimensä on Henry da Roman Hagert! Näin on, Max on sytyttänyt yleisön täällä. Ja nyrkkeily. Ottelu valmiina alkamaan, Husu vastaan Henkka. Ja nyt sitten tässä on Henkan tiimi lähellä selostamoa, eli ne äänet voivat kuulua sinne. Etäisyys on kyllä aika hurja, että molemmat otti muutaman taka-askeleen saman tien, kun oli koskettanut hanskat yhteen.
kyllä tämä näyttäisi just siltä, mikä niinku yleinen otteluasetelma on, että jos on pidempi vastustaja, niin vedetään jabia, takakättä, suoria lyöntejä, jalkatyötä ja pidetään tuota etäisyyttä koko ajan kaukana. Hyvin varovainen alku tähän. Eli tästä asetelmasta Henkan pitää olla ehdottomasti vastaiskiä, just niin kuin äsken nähtiin, että kun Husu tekee tekniikan, niin pieni sivuväistö ja tullaan sen jälkeen sisään ja tehdään ne omat tekniikat. Ja Husu taas sitten yrittää pitää jabilla kaukana vastustajaa ja lyödä sieltä niitä suoria lyöntejä. Vielä mitä isompaa tässä ottelussa ei ole tapahtunut. Hui! Sieltä lähtee vähän Henkka lyömään sivuheijarilla. Mutta taisi kuitenkin osua käsille, että ei osunut vielä suoraan maaliin. Horjahtiko oli vähän ehkä näytti, että ei se välttämättä lyönnin voimasta Husu sinne mennyt, joo, vaan vähän liukastu. Joo. Tällä hetkellä Henkka hallitsee tuota keskustaa. Töiden perään huudellaan sieltä nurkkauksesta. Hyvä vartalokoukku Henkalta. Ei ole Husu oikein päässyt nyt vielä iskemään kunnolla perille. Joo, ei, mun mielestä kuitenkin alkaa näyttää siltä, että ottelutyyli palvelee mitä pidemmälle se menee, niin Husua taas. Eli onko tämä nyt just vähän niin kuin muihin se Ralo-ottelussa? Sama juttu, että Ralo... Mun silmään näyttää siltä, että Henkka on joutunut tekemään niin sanotusti vähän turhia töitä tässä näin. Ja on väsyttänyt itsensä ehkä vähän, onko se sitten jännitystä. Kun taas sit Husu on ottanut vähän rennommin tätä koko ottelua. Tietenkin kun on kokeneempi ottelija, niin pystyykin ottaa rennommin tolleen, liikkuu tossa noin, ei purista mailaa. Tietää, että hallitsee etäisyyttä ja kokee, ettei sieltä nyt pitäisi tulla vielä mitään sen isompaa, vaikka Henkka parikin kertaa sinne heitti aika kovia lyöntejä, jotka nyt lähtisi ehkä enemmänkin hanskoihin sitten taas suojaukseen. Ja täällä on tulista kommenttia tällä hetkellä chatissa. Sieltä antakaa vaan palaa, me kestetään kaikki, mutta tosiaan ainakin näytti siltä, että Husu horjahti siinä, mutta siitä voidaan olla montaa mieltä. Kuitenkin aika tavallaan tarkka kumpikin ottelija otti tuon avauserän. Jännä nähdä, mihin tämä kamppailu kehittyy. Tosiaan 6. ottelu ja aika monesti tuolla chatissa ollaan kysytty milloin Magan ottelu, niin Magaleksi varttia yli 10, 25 yli 10, jossain siinä paikkeilla. Eli siihen on vielä aikaa. Nyt kyseessä on 6. ottelu ja se on 13. ottelu. Toinen erä alkaa ja nyt mennään, eikä meinata. Husu päätti, että nyt lähdetään tappelemaan. Husu muuttaa täydellistä taktiikkaa ja nyt annetaan kyllä tulla. Husu unohti pitkän miehen tekniikan ja etäisyydeltä ottelu ja päätti tulla suoraan päälle, että nyt lyö ristiin. Annetaan yleisölle sitä viihdettä. Sehän käy Henkalle. Henkka vastaa tuleen kovasti takaisin kyllä. Husu kuitenkin hylkäsi ton se ideansa, että ei voida vetää koko erää tällä tyylillä. Ja nyt Henkka tulee sitten taas päälle ja tulee hyvin päälle. Näin tätä ei viedä. Henkka oi, sieltä tulee Husun vasen käsi. Se oli jäätävä checkpookki. Henkka siinä hengittelee ja näyttäisi siltä, että pystyisi ja haluaa kuitenkin jatkaa tätä. Ottelu jatkuu. Huhhuh.
Huhhuh. Ja Husu lähtee päättämään nyt tätä ottelua. Ja sieltä tulee iskuja, mutta tässä pitää olla tarkkana. Husu on niskan päällä. Ja Henkan kulma heittää pyyhkeen. Pyyhä on kehässä. Ja sitä Henkka ihmettelee siellä, mutta näin on. Ja siellä Husu käy vielä vähän huutelemassa. Ja hän hoitaa tämän homman. Siinä ehkä vähän epäurheilijamaistakin käytöstä, en tiedä sitten kuuluuko lajiin, mutta joo, toi tuli vähän yllätyksenä, että oli niin kohtelias ja kiltti tuossa pressissä ja ennen tätä näin. Joo, siellä oli aika paljon niin sanotusti vihaa sisällä. Husu joka tapauksessa voittaa. Otteli aika fiksusti tän kamppailun ja toisessa erässä lisäsi vähän kaasua. Joo, siltä se vaikutti, että Henkka ehkä vähän alkoi piiputtaa ja Husu osasi ottaa rennosti sen alun ja sit kun näki paikan ja varsinkin kun sai ton lattian lyönnin tohon noin, niin päätyi vetää homman sit omiin nimiinsä ja Henkan kulma tosiaan siis heitti pyyhkeen kehään. Ja sieltä käy pyytämässä sitten vielä anteeksi tätä käytöstä, eli siinä on niin kova adrenaliini, että välillä tulee ehkä vähän ylilyöntejäkin siinä. Siis Husu käy vielä pahoittelemassa että kävi vähän ilkkumassa siinä. Joo, Perälällä meni kaikki viikkorahat tähän striimiin. No, onneksi viikkoa on kuitenkin vielä tänäkin vuonna jäljellä. Fiksusti käytetty viikkorahat. Kyllä, vois tyhmemminkin käyttää. Näin on. Nyt ollaan siis nähty 6 kamppailua puolimatkana Grovessa. Seuraavana sitten Oliver Siad vastaan Salar. Kova matsi. Kyllä, ja tosiaan nyt äsken se tämän ottelun voittaa kehäkulman keskeytyksellä toisessa erässä Hussein Arano Yusuf. Antakaa Henri Hagertille ja Hussein Yusufille aplodit. Hussein Yusuf, sulla oli selvästi fyysisempi vastustaja ja vastustaja oli tosi vaikea. Mitkä mietteet sulla tästä ottelusta ja tästä voitosta? Joo. Onks kaikilla hauskaa? Hyvä. Lisää show jatkuu. Ja tuolla Henkalla ilmeisesti oli paino vähän isompi ja hän oli ilmeisesti fyysisempi. Mutta kyllä mä tulin yllättyä. Kyllä se sai multa vähän pikkasen herätetty niissä lyönteissä. Ja mä uskon, että Henkalla on vielä tulevaisuutta. Mä jaksaa sydämellä jatkaa tätä urheiluuraa. Mä nostan propsit hänelle. Kiitos. Ei mitään, tää meni oikeastaan niin pitkään meni kuin me mietittiinkin miten tää meni, mutta me lähdettiin lyömään yhdessä ristiin ja etäisyys vei sen. Ei mitään, kiitos kaikille kun tulitte ja kiitos Husulle matsista ja ei mitään. Kiitos Max sulle, että järjestät näitä. Kiitos Henri Hager, toi tosi hieno ottelu. Halutaan varmasti nähdä sut jatkossa täällä uudestaan. Henri Hagert! Henkka löi aika kovaa ja sillä oli vähän painoetu tässä, painoero. Tuntuuko nämä lyönnit kova päässä? Kyllä siinä mä menin vähän shokkiin.
tietysti sille ilman kypärää kanssa, niin kyllä semmoinen painossa kyllä on vaikutusta. Sillä on. Mutta riippuu, että kuin lasileuka pitää olla, että oikein tipahtaa. Kyllä, olisi voinut yllättyä enemmänkin. Kertaan näin. Sä tiputit kerran sun vastustajan. Voisitko vähän kertoa, miten tämä onnistui, miten sä hait tämän tiputuksen ja miksi se onnistui? Rehellisesti mä en ajatellut, kun mä olin semmoisessa pilottimodessa. Ei varmaan, jos te harrastatte kilpaurheilua, niin tiedätte minkälainen se. Mä olin toki tuolla takahuoneessa, harjoitettiin tää Rafaeli, Strike edustaja, propsit hänellä. Niin me vaan drillattiin tommonen niin alakoukku ja vasen koukku, niin se vaan tuli randomisti. Okei, tämä ottelu oli hieno suoritus. Mä en olisi uskonut, että sä tuut ottelemaan näin hyvin. Onnittelut sulle tässä, Husu. Haluaisitko vielä sanoa yleisölle vapaasti jotain? Joo, fanijoukot, Deus Muata ja puotilalaiset, ketkä on täällä just katsomassa, niin kiitoksia. Ilman teitä niin mä en olisi selviytynyt tänne asti. Kiitos. Show jatkuu. Hussein Yusuf! Nyt sitten odotellaan 7. kamppailun alkua. Ja tosiaan tänään sitten tuo viimeinen 13. ottelu Aleksi vastaan Maga, mutta sitä ennenkin kovia